Hei kaverit, Aritsa Urris from Niasa täällä. Tämänpäiväinen video kertoo uudesta Screwjack-mallistostamme, uudesta luettelosta ja uudesta kolmiulotteisesta konfiguraattorista. Löydät uuden luettelomme ja konfiguraattorimme verkkosivujemme latausalueelta. Tämä on saatavilla eri kielillä. Screwjackia on kahta eri tyyppiä, käännettävää screwjackia ja pyörivä screwjack. Screwjackia voidaan käyttää yksittäin tai järjestelmäkokoonpanossa. Useat screwjackit voidaan yhdistää mekaanisesti toisiinsa vetoakselien avulla ja viistovaihteiden avulla, joita kaikkia ohjaa yksi sähkömoottori. Uudessa Screwjack-mallistossamme on uusi valikoima erilaisia karan halkaisijoita ja jakoja, joiden kuormituskapasiteetti on kasvanut. Se sisältää myös laajan valikoiman lisävarusteita, kuten sähkömagneettiset jarrut, cotherit tai automaattiset voitelulaitteet, voit luoda osanumerot, tietolehdet ja piirustukset välittömästi ja voit valita eri formaattien välillä. Kolmenkymmenen vuoden kokemus on johtanut siihen, että Niasasta on tullut luotettava kestävien sähkömekaanisten lineaaristen liikeratkaisujen toimittaja sekä teollisuuden että uusiutuvan energian yrityksille maailmanlaajuisesti. Tutustu ratkaisuihimme verkkosivuillamme ja lähetä meille tiedusteluosoitteeseen info@niasa.es. Olen varma, että voimme laatia kilpailukykyisen tarjouksen. Jos pidit tästä videosta, kerro meille jättämällä kommenttia tilaamalla YouTube-kanavamme. Pysy kuulolla uusista videoista ja kiitos katselusta.